Sydänliitto tekee työtä terveemmän Suomen puolesta. Meidän toiminta tarjoaa tuen arjen hyviin valintoihin ja tekoihin sydänten hyväksi. Sydänliitolla on käynnissä hanke, jonka tavoitteena on tehdä sydäniskuri suomalaisille tutuksi ja rohkaista hätätilanteessa käyttämään sitä. Vaikutamme yritys- ja kuntapäättäjiin sydäniskurien määrän lisäämiseksi ympäri Suomen. Me teemme tunnetuksi defi.fi-paikannuspalvelua, jolla jokainen löytää lähimmän sydäniskurin. Isku annettu. Hätätilanteessa, kun jonkun sydän on pysähtynyt, on tärkeintä soittaa hätänumeroon 112, aloittaa elvytys ja ohjeistaa joku hakemaan sydäniskuripaikalle.